Näin, ja mä pistin tallennuksia nyt tämän päälle, saadaan varmasti nämä viritettyä. Eli jos nyt on tallennetta katsoen mukaan, niin sori, tässä on pari minuuttia vielä tätä yleistä säätöä, ja sitten alkaa oikeasti asia mun näköjään. Minuutti aikaa vielä saada kaikki kuntoon. Porivedeltä ja Porista ainakin on porukkaa, kiva kohta täällä mukana. Ja sitten vielä, katsotaan. Tämä se varmaan oli. Active Speaker. Minä olen ehkä eniten Active Speaker tänään, mutta nyt ehkä tämä toimii. Jos ei, niin ei ole niin vaarallista. Noin. Jes, hei kohta aloitellaan. Mä oon ihan innoissani. Musta on tosi kiva pitää tämmöinen Excel-kyselytunti, koska yleensä mun webinaarit on jostain aika niin kuin, tarkasta aiheesta. Ja sitten lopuksi mä kerron sulle verkkokurssista. Tällä kertaa ei ole tarkkaa aihetta, eikä ole mitään verkkokurssia, mitä mä myyn tai muutakaan, vaan nyt ihan vaan tämmöinen yleinen Excel-kyselytunti. Niin mun mielestä on aika kiva. Katsotaan vähän, mitä te olette mieltä tästä sitten tämän tunnin jälkeen. Mutta nyt mulla näyttää kellon tasan 13.00, niin aloitetaan! Tervetuloa ensimmäiseen Excel-kyselytuntiin. Meillä on tunti aikaa puhua kaikkea ihanaa Exceliä. Pääsääntöisesti mä tulen olemaan tuolla ihan Excelissä. Saat siinä seurata itse mukana, mitä täällä tapahtuu. Että oikeastaan tämä dioja ei ole kuin ihan muutama hassu. Sen verran, mitä meillä on tänään tavoitteena, tai mitä mä toivon, että sulla on tavoitteena, tai ainakin on mun tavoite, niin että katsot sitten täällä livenä tai katsot tallennetta, niin sä opit jotain uutta, mikä helpottaa sun työtä. On se sitten niin, että mä oon poiminut just sun kysymyksen, ja saadaan siihen vastaus, taikka sitten jonkun toisen kysymys on semmoinen, mikä koskee myös sua, mutta toivottavasti tulisi jotain semmoista uutta, mikä auttaa sua sun työssä. Se olisi tässä mulla tavoitteena. Mikä taas ei ole meillä tavoitteena tällä kyselytunnilla, ei ole tarkoituksena silleen niin kuin syvä porautua yhden henkilön yhteen hyvin, hyvin tiettyyn juttuun ja käytetään siihen ihan hirveästi aikaa. Eli enemmän mä oon yrittänyt katsoa näitä kysymyksiä, mitä on tullut silleen, että niistä olisi mahdollisimman monelle hyötyä. Et sitten taas, no oikeastaan ei kyllä ollutkaan semmoisia kysymyksiä juurikaan, mikä oli semmoisia super spesifejä, mutta jos meillä täällä jää aikaa, että saa kysyä, niin jos tulee semmoinen tosi tietty juttu, mistä mä ajattelen, että tästä ei kyllä hyötyä kellekään muulle kuin sulle pelkästään, niin siihen mieluummin voi ottaa semmoinen kahdenkeskisen hetken. Mutta mä yritän saada mahdollisimman paljon tänään nyt semmoista asiaa, mikä hyödyttäisi mahdollisimman montaa meistä. Jos me ei vielä tunneta, esittelen itseni lyhyesti ja sitten hypätään tuonne Exceliin. Mun nimi on siis Miia Porrassalmi, mä oon Excel-kuiskaaja ja ihan tämmönen Excel-nörtti ja mä elän mun unelmaa, kun mä saan pyöritellä Exceleitä kaiket päivät. Mulla yritys täytti 3 vuotta tuossa viime vuoden puolella, niin tämä on mahtavaa. Ja multa löytyy erilaisia verkkokursseja Exceliin liittyen. Sitten mä pidän paljon koulutuksia yrityksille, joko etänä tai sitten ihan paikan päällä. Sitten on erilaisia sparraus- ja tukiopetusjuttuja, mitä mä teen. Ja lisäksi on paljon toimeksiantoja tai projekteja, joita mulle sitten ulkoistetaan. Niin kaikkea ihanaa Exceliä löytyy ruudun tältä puolella. No sitten, kiitos kaikille, jotka lähetti kysymyksiä ennakkoon. Mä oon käynyt ne kaikki läpi. Ja melkein kaikkea me saadaan katsottua tänään. Ehdottomasti suurin osa vastauksia koski pivottaulukoita ja niiden hyödyntämistä, joko ihan kertaamista tai sitten vähän tarkempaa, mutta tosi paljon tuli pivottiin kysymyksiä, niin katsotaan ehdottomasti niitä. Sitten oli muutama liittyen hakukaavoihin, oli p-hakukaava ja sitten indeksi- ja vastinekaavoista pyydettiin vähän juttuja, niin kurkataan niitäkin. Ne on jo semi-edistyneitä juttuja, että ne ei ole ihan niin kuin ehkä alkeiskaavoja, vaan pikkusen edistyneempiä. Ja sitten oli muutama muu kysymys oli ajankäyttöön liittyen, että miten noita aikamuotoiluja Excelissä hyödynnetään, niin kurkataan vähän niitä. Ja sitten oli vähän tulostamiseen liittyen juttuja, niin katsotaan tämmöitteitä tänään.
Joten tässä oli mun alkuspiikit, ne oli aika nopeat, ja nyt mennään sinne Exceliin sitten. Ja hei muuten, sen unohdin sanoa tuossa alussa, nyt kun sä oot livenä mukana, niin sä voit koska tahansa laittaa tuonne chattiin viestiä, että hei, että mä en tajunnut tai näytäkö vielä, tai mulla tuli tämmöinen kysymys mieleen, mä yritän koko ajan kurkata täällä, ja mulla on tässä kyllä kans tää Insta-chatti, mutta en tiedä, miten hyvin mä sieltä löydän. Mä yritän bongata, että jos siellä joku kysyy jotain, niin ne vastailen niihin sitten kanssa aina, kun vaan huomaan, että jotain on tullut. Niin vaikka mä täällä höpisen, myöskin muut saa puhua, eli voisit laittaa mikkiä päälle taikka chattiin kysymystä, että mitäs tämmöinen juttu. Yes, mä pistän tuon mun esityksen pois, sitten lähdetään samaten Exceliin. Elikkäs, ensimmäinen kysymys, joka mulle tuli, nyt mä en kirjoittanut ylös, että kuka kysyy mitä, mutta eka kysymys oli tämmöinen, että miten tallennetaan Excel PDF-ksi. No, tämä on super helppo. Ensimmäisenä kannattaa vaan tarkistaa se sun tulostusalue. Mulla on tässä esimerkkinä tämmöinen hyvin yksinkertainen, vähän niin kuin laskupohja. Niin kannattaa alkuun, jos se nyt ei heti näytä hyvältä, niin käyt maalaamassa täältä näin, että mitkä kaikki alueet sä haluat tulostaa, kun sullahan voi myös olla semmoinen tilanne, että sulla on täällä vieressä jotain lisätietoja, mitkä sulla on ollut vaikka tässä tapauksessa tähän laskuun kirjoittamiseen liittyy jotain lisätietoja, mutta sä et halua niitä tallentaa PDF-ksi tai tulostaa paperille. Muuthan Excel-otuksena tulostaa kaiken, mitä täältä löytyy. Myöskin semmoiset välilyönnit, jos olet allas jonnekin käynyt jotain laittamaan, niin Excel tulostaa sen kaiken. Mutta jos me halutaan rajoittaa tulosta vain nämä tietyt, niin määritetään tulostusalue. Niin mä käyn tästä maalaamassa tämän alueen. Sitten mennään sivun asetteluun täältä ylhäältä. Ja täällä on sitten semmoinen kuin tulostusalue, niin määritä tulostusalue. Näin. Niin nyt meillä sitten tulostuu pelkästään tämä alue, tai tallentuu pelkästään tämä alue sitten sinne PDF. Toki täällä on muitakin valintoja siihen liittyen. Voi katsoa reunuksia sun muuta ja otsikoita tulostetaanko vai ei. Mutta toi tulostusalueen määrittäminen itsessään on jo aika hyvä. Sitten kun halutaan PDF-ksi tämä tallentaa, niin ei mitään. Mennään tiedosto ja tallenna nimellä. Ja itse asiassa nyt mä en voikaan sitä tässä avata, koska tähän muuten en huomannutkaan. Tähän aukeaa mulla sitten tohon noin, missä mulla on kaikki muutkin tiedossa, että mä en sitä nyt tehdä. Mutta tallennan nimellä, niin sitten voit antaa tälle tiedostolle nimen, ja siinä valitaan sitten se tiedoston muoto. Oletuksena se on varmaan tämä tämmöinen XLSX, tai XLSM, jos sulla on makroja siellä, mutta vaihdat vaan sen tallennusmuodon tai siis tiedostomuodon, että se on PDF. Niin sillä saat sen PDF:n sitä tallennettua, niin ei ole sen kummempi juttu. Joskus on ollut niin, että jos niitäkään ongelmaa, niin voit tulostaa, ja silloin valita, että tulostin on vähän niin kuin PDF, mutta mun mielestä näissä uusimmissa ei kyllä tarvitse sitä kautta sitä tehdä, vaan ihan vaan tallennan nimellä ja tiedoston muoto on sitten se PDF. Yes, niin se oli ensimmäinen kysymys, mikä oli tänään tullut. Olisiko tähän tulostamiseen liittyen ollut kellään jotain kysyttävää? Ei ole. No niin, ei mitään. Sitten mennään eteenpäin. Kurkataan sen jälkeen, oli kysymys, tuli palkankorotuksesta. Joku kysyi, että mitenkä voidaan korottaa palkkoja, kun kaikilla on eri lähtöpalkat. No toki mä nyt en tähän vielä. Joku kysyi Instassa. Joo, kuuluu näkyy vaan, mutta jos haluaa nähdä, mitä mä teen täällä koneella, niin miaporrasalo.fi kautta pääsee ilmoittautumaan mukaan. Tämä on Zoomissa tämä kyselytunti. Tässä voi muuten olla kuulolla ja kysellä, mutta tämä varsinainen Exceli näkyy vaan tietokoneella, niin käy liittymässä mukaan kyselytunnille. Mitenkä palkkoja korotetaan? Tässä nyt ei ollut mitenkään älyttömästi lisätietoja siihen, mä oon aika yksinkertaisesti ajatellut. Mulla on tässä nyt tämmöinen esimerkki, missä meillä on henkilöitä ja paljonko kaikilla on kuukausipalkka viime vuonna. Mä voisin mielellään kyllä olla vaikka Sonja, mutta korotetaan kaikille palkkoja. Ja voidaan joko korottaa kaikille niin kuin omalla jollain prosenttiyksiköllä, tai sitten kaikille sama. Ja mä teen nyt tässä kohtaa ensin tähän viereen niin, että mä oon jokaiselle määritellyt, montako prosenttia se palkka nousee.
jotta me sitten tähän viereen voidaan laskea se uusi palkka. Ja tämä, miten tämä lasketaan, on ihan erittäin yksinkertainen kaava, eli otetaan vaan kertaa, eli vanha palkka kertaa niin kuin 101,5%, eli että saadaan se palkka päälle, tuohon pitää saada 100 pinnaa lisää. Eli voin tähän vaikka viereen laittaa vielä tuonne, että mitä tässä tehdään, jos haluaa matikkaa kerrata. Eli esimerkiksi tässä tämän Petrin tapauksessa 2791 € plus 100% plus 1,5%, eikö niin? Eli tämä on se, millä me saadaan Petrille uusi palkka. Taikka sitten voidaan, kun kaavaa lähdetään kirjoittamaan, niin 100% on sama kuin 1, niin lasketaan se silleen. Eli tässä kaavassa ei tarvitse sen kummempaa matikkaa osata kuin nämä plussat ja miinukset ja 1,5%, noin. Näin. Niin tämmöinen laskukaava tullaan tekemään. Jos et ole kaavoja paljon käyttänyt, niin kannattaa aloittaa, no tämä on aika yksinkertaisesti tämä esimerkki jo, mutta että muuten kannattaa aloittaa vaikka summakaavasta tai keskiarvokaavasta, tämmöistä aika yksinkertaisista. Me tullaan katsomaan vähän noita edistyneempiä tässä sitten kanssa hetken päästä, mutta että näin niin kuin yleisesti niin kaava alkaa aina yhtä kuin merkillä ja sitten kerrotaan Excelille, että mitä sen pitää tehdä. Tässä tapauksessa meillä ei ole mitään valmista kaavaa, vaan me tehdään se itse ihan vain näillä perusmatemaattisilla operaattoreilla, mutta voit myös käyttää ihan niin kuin olemassa olevia kaavoja tai funktioita ja sitten antaa sitten vähän niin kuin rakennuspalikoita sinne. Niitä kurkataan kohta. Mutta tämä on nyt se, mitä me halutaan tehdä. Ja kaavoissa ylipäätään harvemmin kannattaa tehdä tälle, niin kuin mä tähän laitoin, näillä numeroilla, vaan mieluummin käyttää soluviittauksia, eli viitata tuohon soluun, mistä löytyy Petrin palkka, ja tuohon soluun, mistä löytyy sitten se Petrin palkankorotusprosentteina, jotta me voidaan sitten kopioida se sama kaava tänne muillekin henkilöille. Eli ei käytetä absoluuttisia lukuja, vaan viitataan näihin soluihin, mistä ne luvut sitten löytyy. Ja miten tämä nyt Excelissä menee? Yhtä kuin merkillä kerrotaan Excel, että kaava alkaa. Otan ensin sieltä se Petrin palkka, eli klikataan tuota solua. Nyt näet, että Excel laittaa sinne C8, joka on siis tuo tämän solun nimi. Plus, ja sitten pistää sulkujen sisään, että saadaan se korotus siihen päälle. Plus ja 1 plus toi palkankorotus, näin. Eli 1 plus E8. Niin esimerkiksi tälleen voidaan näitä palkkoja lähteä korottamaan. Paitsi, että nyt tulikin muuten tenkkapo, miten se nyt ei mennytkään näin. Tulipa hyvin pienet palkankorotukset nyt kaikille. Hetkoinen. Nyt iski mulla tenkkapua tässä. Tätä nyt vielä. Pitääkö laittaa pause? Eikö anteeksi, tuossa kertaa. Näin siinä käy tälleen. Näin. Kun on livenä kahdessa paikassa, niin menee aivan sekaisin. Kertaa eikä plus. Toivottavasti kukaan mukaan ei huomannut tätä. Vaikka Jussa nyt on helppoa matikkaa. No niin, totta kai kertaa merkki. Eli vanha palkka kertaa ja sitten se palkankorotus. Ja sitten voidaan tämä käydä kopioimassa, eli joko tuplaklikkaamalla tai sitten mennään tuohon alaoikeiseen nurkkaan ja raahataan, niin näin saatiin kaikille uudet palkat sen mukaan, mikä prosentti tänne on määritelty. Eli tämä helpottaa tosi paljon, kun käytän tässä soluviittauksia. Ja tässä nyt sitten, jos halutaankin tätä vaihtaa, niin sen kun vaihtaa, palkka muuttuu aina sitten sen mukaisesti, mitä sä tähän laitat. Vaikka sitten vaihtoehtoisesti, jos kaikille tulee sama palkka, vaikka 2% kaikille palkankorotusta, toki näissä kaikissa voisi olla se 2, mutta sä voit myöskin laittaa sen 2 jonnekin muualle ja kaikille laittaa kerralla sen saman. Silloin se on aivan sama kaava, mutta meidän pitää lukita toi 2% soluviittaus. Eli silloin otetaan taas yhtä kuin merkki ja Petrin palkka ensin. Kertaa 1 plus ja tuolta sitten se 2%. Mutta meidän pitää lukita tämä 2%, koska nyt jos mä tällaisenä lähden tätä uutta palkkaa kopioimaan, niin ei tule onnistumaan, koska
Kun lähdetään kaavaa kopioimaan alaspäin, ne soluviittaukset siirtyy aina. Et esimerkiksi tässä nyt Johannan osalta on kyllä otettu Johannan palkka, mutta mikä se korotus on, se ei olekaan enää 2%, vaan se on tullut yhden rivin alaspäin. Sama Juusolla on kyllä ihan oikein Juuson palkka, mutta se korotus on tullut taas pykälän alaspäin. Eli meidän pitää lukita toi soluviittaus, että ihan sama mihinkä se kopioidaan se palkankorotus, niin se pysyy aina samana toi 2% siinä. Ja tämä tapahtuu F4-napilla, taikka dollarimerkki. Eli me halutaan lukita toi I5-solu, mistä löytyy se palkankorotusprosentti, niin F4-napilla saadaan dollarimerkit sinne ympärille. Edelleen Petrin palkka on ihan sama, mutta nyt me saadaan kaikille muillekin se oikea korotus sinne. Eli tänne, kun minä katson vaikka Laurin palkkaa, niin edelleen se viittaa tuonne samaan paikkaan, kun se on lukittu sinne. Vastaan tähän nopsaan. Liity mukaan miiaporrasalmi.fi, jos sieltä oli joku, joka halusi vielä tulla. Noin. Jes, tämä oli vähän tämmöinen pikakertaus peruskaavoihin. Mitäs meillä täällä livenä mukana oli? Onko jotain, mitä sä haluat kysästä näistä niin kuin peruskaavoista, niin kun katsotaan sitten noita vähän edistyneempiä kaavoja? Onko jotain, mitä haluat tästä tarkentaa? Jos ei, niin mennään eteenpäin. Mulla tuli muutamia kysymyksiä näihin hakukaavoihin. Hakukaavoilla siis haetaan jotain tiettyä tietoa meidän aineistosta. Mennäänkin suoraan tuohon indeksiä vastine, kun siitä tuli oikeasti kysymys. Mä katson tuon p-hausun kanssa kohta. Indeksivastine on tosiaan tämmöinen, on jo melko edistynyt, tai siinä on niin 2 kaavaa, mitä yhdistetään, niin tämä on jo aika edistynyt kaava. Se on niin kuin hakukaavoja, jotka antaa meille niin kuin meidän haluaman tiedon. Ja tässä tapauksessa nyt mä oon luonut meille tänne tämmöisen myyntiaineiston, missä meillä on myyjiä, ja me tiedetään, kuinka paljon he on myyneet aina tiettyinä kuukausina. Ja nyt jos me haluttaisiin tietää, kuinka paljon Janne on myynyt syyskuussa, niin noin. Että kuinka paljon Janne on myynyt syyskuussa, toki voidaan tästä katsoa, mutta tämä voisi olla paljon isompikin aineisto, ja tätä voi soveltaa moneen eri juttuun tätä indeksi- ja vastinekaavaa, tai tässä voisi käyttää myöskin p-hakukaavaa tässä tehtävässä. Mutta tämä on niinku se vastaus, mikä me halutaan saada. Taas tästä vielä pois, niin kurkataan ne yhdessä. Muuttuvat tekijät on tämä henkilö ja kuukausi, eli mä olen tähän meille listan vaan, missä voisi sitten vaihdella henkilöä ja kuukautta, kenen myyntilukemilta kuukautta katsotaan. Ja toki voitaisiin tosiaan tätä lähteä katsomaan niitä, mutta halutaan mieluummin Excel palauttaa meille sen luvun tähän. Ja niin kuin mainitsin, tämä on jo niin kuin melko edistynyt, niin puretaan tämä ensin vähän osiin ja sitten voidaan se kaikki yhdistää yhteen. Ensimmäisenä voitaisiin alkaa katsoa tätä meidän aineistosta, että miltä riviltä aina kukin myyjä löytyy. Eli monesko rivi tästä meidän aineistosta. Ja se, mä sekaisin kumpi on kumpi. Vastine on se mitä me lähdetään käyttämään. Tämä on index ja match on englanniksi, jos käytät, mutta vastine on englanniksi. Ja tämä kaava antaa meille kertoa, että mistä niin kuin sijainnista löytyy meidän hakema tieto. Joten nyt ekana, kun lähdetään Juusoa hakemaan, Excel pyytää hakuarvoa. Hakuarvo on Juuso, puolipiste välin, ja mistä Juuso löytyy. Valitaan täältä koko tämä alue, missä on kaikki nämä nimet. Ja mä otan tarkoituksena nyt myöskin tämän ylimmäisen tyhjän solun tästä niiden kuukausien vierestä. Ja viimeiseksi Excel kysyy vastinelajia. Mä haluan tarkan vastin. Mä haluan just Juuson, eli toi 0. Näin, niin nyt Excel palauttaa, että Juuso löytyy 4. riviltä. 1, 2, 3, 4 pitää paikkansa. Ja ihan yhtä lailla lähdetään katsomaan tätä kesäkuuta, että monennesta sarekkeesta se löytyy. Eli se on taas toi vastinekaava. Vastine. Hakuarvo on se kesäkuu, tai mitä ikinä me laitetaankaan siihen. Mistä ne löytyy kaikki kuukaudet? Täältä taas mä otan saman kokoista aluetta, eli
Eli alkaen tuosta, mistä ne nimetkin löytyy. Anteeksi. Hakuarvo oli se kesäkuu. Noin. Ja mistä ne löytyy? Hakumatriisi on tässä. Ja taas etsitään tasan tarkkaan sitä kuukautta ja pistetään tuohon 0 tarkka vastine. Näin. Nämä nyt ei meitä ihan hirveästi vielä auta, mutta näitä tarvitaan sitten koko tämän homman tekemiseen. Juuso löytyy 4. riviltä, kesäkuu löytyy 7. sarakkeesta. Ja jotta saadaan se myynti, niin lähdetään näitä hyödyntämään indeksikaavassa. Ja mikä indeksikaava on, se taas hakee meille tietystä rivistä, tietystä sarakkeesta, että missä ne kohtaa. Ja tullaan käyttämään tässä kaveria nyt sitten näitä vastinekaavoja, jotka tuonne jo luotiin. Indeksi pyytää ensin matriisia. Matriisi tarkoittaa sitä koko hakualuetta. Niin käydään maailmassa koko tämä homma. Ja nyt taas tarkkaan käytetään niitä vähän niin kuin samoja alueita kuin mitä me ollaan hyödynnetty jo noissa vastinekaavoissa. Eli tämä on se koko alue, mitä lähdetään etsimään. Puolipiste väliin. Sitten Excel kysyy rivinumeroa. Eli monennestako rivistä me lähdetään etsimään. No me halutaan etsiä sitä riviä, miltä Juuso löytyy. No millä rivillä Juuso on. Me voitaisiin lähteä sitä kertomaan, mutta otetaan mieluummin toi 4, mikä se meidän vastinekaava on sinne jo hakenut. Sitten se kysyy sarakenumeroa, monesko sarake se on. No se on se sarake, mistä löytyy kesäkuu, ja se voidaan täpätä tosta, koska meillä oli se kaava siellä jo valmiina. Niin näin saadaan sitten tietää, että Juuso on kesäkuussa tuossa myynyt 2140. Eli tässä on nyt 3 kaavaa, mitä me yhdistetään. Meillä on 2 vastinekaavaa ja 1 indeksikaava, eli tämä on jo aika advanced, mutta tämä on hirveän hyödyllinen kaava. Ja tämäkin on jo aika itse asiassa yksinkertainen käyttö tälle kaavalle, että voi yhdistää myöskin luodakseen semmoisia niin kuin listoja. Mutta tämä on yksi esimerkki hakukaavoista. Me voitaisiin myös koko tämä homma yhdistää niin, että meillä olisi nämä kaikki ihan kuin 3 kaavaa yhdessä, mutta ei ole yhtään huono idea sekään, varsinkin jos saat ekaa kertaa käyttämässä tämmöisiä kaavoja, että otat vähän niin kuin tämmöiset apuruudut itselle sinne, missä on osa näistä kaavoista, ja sitten vaan viittaat niihin siinä sun ikään kuin lopullisessa kaavassa. Tai voit yhdistää kaikki samaan, ei ole niin merkitystä, että mikä ikinä tuntuu susta semmoiselta fiksulta. Aha, automaattinen palauttaminen, no ei haittaa. Mikäs fiilis tästä? Oliko te ketä olette tässä paikalla, oletko käyttänyt tämmöistä indeksivastinekaavaa? Nyt mä huun katsoa koko ajan tätä kysyä, että olikohan täällä livenä paikalla tämä joka kysyy tätä näin, mutta haluatko tästä kysästä jotain? Jos meni yli hilseen, niin ei tarvitse säikähtää. Tämä on niin kuin sanoin, niin ei ole niin kuin ihan se helpoin kaava, mistä aloittaa. No, jos ei kysymyksiä, eikä tännekään varmaan ole tullut, ei, niin jatketaan sitten. Mennään kurkkaan kellonaikoja. Tästä tuli parikin kysymystä. Itse asiassa 1 kysymys tuli just äsken, niin sitä mä en ehtinyt vielä katsomaan, mutta muutama kysymys tuli. Kellonaikoja voidaan Excelistä hyödyntää monella tapaa. Mä olen esimerkiksi tehnyt usealle asiakkaalle semmoisia työvuorolistoja, missä on tärkeää, että voidaan laittaa, koska työvuoro alkaa ja päättyy, ja Excel laskee valmiiksi näistä työvuoron kestoa ja paljonko tulee tunteja koko listalle. Taikka sitten toinen tämmöinen oma esimerkki, mikä mä käytän, niin kun mä tein tuossa ihan viikko sitten, kun mä tein viime vuoden kaikki noin kilsat ja päivärahat laskin, niin siinäkin, että koska matka on alkanut, koska matka on päättynyt, mikä on se matkan kesto, tai kaikkiin tämmöitteisiin on tosi kätevää käyttää näitä Exceliä, ettei tarvitse itse niitä miettiä. Mutta pitää ottaa muutama juttu huomioon näissä kellonajoissa. Eli solun muotoilu on tärkeässä osassa, kun mietitään kelloja. Olet ehkä törmännyt semmoiseen tilanteeseen, että luulet laittaneesi jonkun kellonajan, mutta sitten Excel muuttaakin sen ihan tosi ärsyttäväksi semmoiseksi desimaaliluvuksi. Se on edelleen ikään kuin, oikein, mutta se on Excelin tapa käsitellä niitä lukuja, eikä se, mihinkä me ollaan totuttu. Niin nämä voi olla aika turhauttavia välillä.
Mutta ihan näin niin kuin perusjuttuina, niin esimerkiksi tämmöinen, että kellonajat niin kuin tunnit ja minuutit, niin pistät vaan kaksoispisteen sinne väliin, niin kuin tuossa on 8, 2,00, niin silloin kello on 8, niin Excel ymmärtää sen niin. Voi laittaa myös sekunteja, jos kurkkaa tuonne kaavariville, niin oletuksena sekunnit on nollissa, mutta sinne voisi niitäkin laittaa. Jos me halutaan lähteä laskemaan tämmöistä kestoa, eli vaikka tässä tapauksessa kestohan on selkeästi 19 minuuttia tässä ekassa esimerkissä, mutta jos me halutaan Excelillä se laskea, niin tämä on ihan todella yksinkertainen ihan vaan miinuslasku. Eli yhtä kuin saapumisaika miinus alkamisaika. Ja tämän Excelin pitäisi saada ihan oikein. Jos ei sitä heti saa, niin kurkkaa sun solumuotoilu tuolta aloituksesta, että se on aika, tai sitten jos se näyttää hassulta, niin voit sitten siirrä oikealla klikata, tai tuolta lisää numeromuotoja, niin katsomaan vähän vielä tarkemmin, mitä noita vaihtoehtoja siellä on sille ajalle. Mutta kellonaikaa pystyy plussaamaan ja miinustamaan. Sama juttu päivämäärissä, eikö sä tunnistaa myöskin päivämääriä, eli jos sulla on useamman päivän reissu esimerkiksi, haluat katsoa kuinka pitkä se on ollut, niin myöskin päivämääriä Excel pystyy käsittelemään. Mutta Excel ei pysty käsittelemään niin kuin negatiivisena niitä, eli niin kuin negatiivisia kellonaikoja, negatiivisia päivämääriä, niitä ei pysty tekemään. Toinen juttu, mikä on hyvä muistaa sitten, jos halutaan laskea kestoa niin, että vaikka että tähän tehtävään mulla on mennyt 3 tuntia, tähän tehtävään 7 ja niin edelleen, että laskee tunteja yhteen, niin loistavasti onnistuu taas plussamerkillä, mutta sitten jos me mennään yli 24 tunnin, niin Excel vähän niin kuin nollaa sen kellon. Niin sitten jos sä ajattelet, että tässä pitäisi nyt lukea 26 tuntia, niin siinä lukeekin vain 2 tuntia, koska Excel on niin kuin nollannut sen siitä 24. Niin tämmöiset korjataan solumuotoilun kautta. Mä voin itse asiassa vaikka näyttää tähän näin. Vaikka nämä tähän viereen nämä kellonajat, ja nyt jos mä lähtisin ihan vaan laskemaan ne yhteen, ihan summakaavalla, katsotaan mitähän sitä muuten oikeasti tulisi. Kyllä sitten tulee yli 24 tuntia jo, mutta Excel näyttää, että se olisi vain 22. Tämä korjataan sieltä solumuotoilun kautta hiiren oikealla, muotoile solut. Ja kun me halutaan vähän niin kuin estää Exceliä nollaamassa se kello siinä 24 tunnin kohdalla, niin me pitää pakottaa se tekemään se täältä oman solumuotoilun kautta. Ja se tapahtuu laittamalla semmoiset hakasulkeet tuon T-kirjaimen ympärille. Jos sulla on englanniksi tämä, niin se on varmaan H, mutta suomenkielisestä on T niin kuin tunti. Eli tai voisi olla sekuntejakin siellä, mutta tämä T2.M ja sitten pistetään hakasulkeet sen T-kirjaimen ympärille. Niin se estää sen kellon nollaantumisen. Ja nyt OK, tai nyt se näyttääkin ihan oikein. Niin täällä on muutamia tämmöisiä, aika paljonkin tämmöisiä pikkujuttuja näihin aikoihin liittyen, että joskus se toimii aivan loistavasti, niin kuin esimerkiksi tässä esimerkissä ei mitään ongelmaa, mutta heti sitten taas tämän tyyppisessä niin onkin vähän tämmöistä tenkkapoota niissä. Niin hyvä tietää, että siellä voi tulla kaikenlaista. Ja yksi tämmöinen ongelma, mikä yhdellä henkilöllä oli, joka laittoi viestiä, niin oli se, että kun hän haluaa yhdistää useita kellonaikoja yhteen soluun, niin käy huonosti. Voin näyttää tähän viereen, mitä hän varmaan tarkoittaa. Eli jos mä haluaisin yhdistää tällä tyylillä, että matka on alkanut 8, sitten vaikka väliviiva sinne, ja tuossa, koska matka on päättynyt, niin tämä voisi Excelissä tehdä hyvin yksinkertaisesti ihan vaan semmoisella ketjuta kaavalla taikka ihan tämmöisellä ja-merkillä. Eli lähtö ja saapuminen, että olisi vain niin kuin vaikka peräjälkeen, niin tässä kohtaa Excel muuntaa ne just näihin desimaaleihin. Tämä on periaatteessa oikein, mutta me ei käytetä kellonaikoja tällä tavoin, vaan tämä on se, että mihinkä Excel muuntaa ne itse, voidakseen käsitellä niitä. Joten tämä meidän pitää sitten vähän niin kuin saada kumottua, tai ei nyt kumottua, mutta muutettua parempaan muotoon. Ja tähän oikeastaan fiksuin tapa, jonka mä keksin nyt tässä, kun mä vähän näitä kysymyksiä kattelin, niin olisi se, että me muutetaan ne tekstimuotoon. Eli silloin me laitettaisiin kaavan nimeltä teksti. Mikä teksti se on? No tuossa ensin vaikka toi lähtöaika. Ja sitten ne puolipisteen välit, mihinkä muotoon me halutaan se. Mä otan edelleen, että se pysyy tuossa samassa muodossa, eli T ja M, eli tunnit ja minuutit tässä muodossa kuin se onkin.
Se on se meidän ensimmäinen teksti. Me näytän sen vaan, että tuosta näyttää hyvältä. Ja sitten jos me halutaan jatkaa, niin sitten laitetaan sinne vaikka se ja-merkki. Ja sitten esimerkiksi jos me haluamme laittaa sinne sen väliviivan, niin pistetään se lainausmerkkien sisään. Lainausmerkki, sitten vaikka vähän välilyöntiäkin sinne, niin näyttää kivemmalta. Ja vielä ja. Ja sitten jos mä haluan vaikka tämän viimetteen, no mä näytän taas, mitä se näyttää, jos mä en käytä tätä tekstifunktioa. Silloin me saadaan se alku ihan oikein, mutta se loppuosa menee ihan älyttömän näköiseksi, niin otetaan mieluummin kans sinne se tekstifunktio. Eli teksti, mikä on se arvo? No se on toi saapumisaika. Ja missä muodossa? Se oli se tunnit ja minuutit. Näin. Niin tällä tavoin niitä pystyy tekemään. Eli kuten sanottu, näiden aikojen kanssa on aika paljon tämmöistä pientä ärsyttävää juttua välillä ja joutuu vähän testailemaan ja katsomaan, että mikä ihme tässä nyt olisi, että kun Excel nyt aina on ihan niin kuin yhteistyökykyinen. Mutta tällä tavoin esimerkiksi pystyy sitten hyödyntämään niitä, jos ne haluaa tällä tavoin yhdistää. Olisiko näistä aikajutuista jotain? Onko sulla jotain ongelmaa joskus tullut aikojen kanssa tai päivämäärien kanssa tai jotain, mitä halusit kysästä? Jes, Outi kysyy, miten saisin laskettua työssäolovuodet ja iän merkkipäivät suomenkielisessä Excelissä? Joo, katsotaan. Otetaanko tuosta vaikka jotain henkilöitä, lähdetään miettimään. Eli laitetaanko vaikka syntymäaika. Minkähän ikäisiä ihmisiä on töissä tänä päivänä. Musta tuntuu, että aina kun joku kertoo, että joo, että mä oon no en mä edes kyllä sano, mutta että huomaa välillä olevansa vanhempi, kun ajattelee. Katsotaan, eli ihmiset, jotka on syntynyt 2000-luvulla, nehän voi olla kans jo töissä. Onko joku tämän ikäinen jo? No tässä on nyt muutama. Oikeasti mä en ikinä keksi näitä päättämään, mä laitan jonkun satunnaisluvun täältä pyörimään. Mutta näitä meillä on nyt syntymäaikoja. Nyt jos me halutaan laskea ikä, hetkonen, täytyykin miettiä. Eli sittenhän se olisi niin kuin tämä päivä, eikö niin? Eli on olemassa tämmöinen kaava kuin tämä päivä, joka antaa meille, että mikä päivä on tänään. Niin sitten taas huomenna se on huomisen päivä ja niin edelleen. Niin varmaan sitä me voitaisiin käyttää. Ja miinus sitten toi syntymäaika. Oho, ja sittenhän tämä on kyllä, ei hetkonen. Näin siinä on, kun ei oikein ajattele hetkonen. Eli senhän pitäisi olla, nämä on kuitenkin päivämääriä, eikö ole? Eli tuonhan pitäisi nyt olla joku vajaa 30 ton henkilö. Tulipa ihan jäätyminen. Me voidaan nämä kääntää kyllä, ottaa nuo päivämääräfunktiot siihen avuksi. Tai tarvitaanko me niitä? Tämä on nyt vähän tämmöistä ääneenajattelua. Se nyt on ihan selkeä, totta kai me voitaisiin ottaa niin kuin tämä vuosi miinus toi, mutta se nyt ei tietysti ole se, niin kuin mitä me halutaan, koska on myöskin, että onko toi henkilö täyttänyt noin paljon jo vai ei, niin kyllä ne päivämäärät on kiinnostavia. Hei, mä palaan tuohon. Mulla iski ihan tämmöinen aivojäätyminen nyt. Okei. Ei englanninkielinen kaava olisi, mutta ei suomikielinen. No katsotaan. Katsotaan nyt vielä. Päivän luvun. Tämä ei nyt kyllä toikaan oikein ole. Tämä on muuten, jos ei oikein varma mitä kaavaa käyttää, niin lisää funktionappulasta etsimään, että mikähän se voisi olla. Hmm.
Olet tarjolla, mutta kun suuri osa vuodessa kuluu, joo. Voidaan palata. Mä laitan sulle Outi erikseen viestiä. Aivan kyllä, nyt meni kyllä nolosti. Joo, no niin, mä palaan siihen, laitan erikseen tuosta vielä, että mikä tähän oikein oli, koska kuten sanottu, nämä päivämäärät on ihania ja myöskin tämmöisiä ärsyttäviä, mutta tämä on kiva pikku pähkinä, mä palaan tähän heti varmaan, mä luulen, että heti kun mä painan stop, niin sitten mä muistan, että ai näinhän se menikin. Yes, no niin, olisiko ollut muuta näistä? Toivottavasti ei. Mennään kurkkaan pivottia, tästä tuli niin monta kysymystä. Pivot-taulukkohan on sun tapa jäsenellä semmoista suurta datamäärää. Aika usein se voi olla niin, että sä oot tulostanut vaikka töissä jostain järjestelmässä semmoinen myyntiraportin, taikka se voi olla joku tuotehinnasto, taikka mikä ikinä, mutta semmoinen, missä on tosi paljon tietoa. Yleensä näitä otsikoita esimerkiksi voi olla ihan jäätävän paljon. Ja rivejä kanssa, että sulla voi olla satoja otsikoita ja tuhansia rivejä ja ihan hirveästi vaan dataa. Tai voi olla pienempiäkin, niin kuin tämäkin nyt tämmöinen pienempi esimerkki, mikä meillä tässä on. Mitä pivot-taulukko ja pivot-kaavio tekee, niin niissä pystyt vähän niin kuin valitsemaan, että tästä kaikesta datamäärästä mua kiinnostaa vaan tämä juttu. Niin pivotti on siihen aivan loistava. Eli meillä on tässä tämmöinen kuvitteellinen yritys, missä meillä on henkilöitä, me tiedetään heistä etunimi ja sukunimi, kaikilla on joku tämmöinen työntekijänumero, me tiedetään paljon on saanut palkkaa, paljonko on saanut bonusta, millä toimipisteellä he työskentelee, ja sitten mikä on heidän myyntinsä ja mikä on heidän myyntitavoitteensa ollut. Eli toteutunut myynti ja sitten se tavoite. Meillä on tämmöiset tiedot, niin lähdetään näistä luomaan pivot-taulukkoa. Vähän riippuen siitä sun tarkoitusperästä, niin mä oon tämän tehnyt valmiiksi taulukoksi, eli ihan siis lisätaulukko. Siitä syystä, että jos mä ajattelen, että ne varmaan tulee vielä jotain lisää, joko uusia sarakkeita tai uusia rivejä, niin taulukko itsessään leviää automaattisesti. Eli jos mä laitan tämän nyt sitten uuden henkilön, niin huomaat, että nämä reunukset tuli tänne mukaan. Eli taulukko automaattisesti laajenee. Sitten taas, jos meillä ei olisi tämmöistä taulukkoa tässä pohjalla ja ne tiedot laajenee, niin sitten meidän pitäisi meidän pivot-taulukossa käydä vielä muuttamassa, että mihinkä ne tiedot perustuu ja suurentamassa sitä aluetta, että hei täällä onkin tullut lisää tietoa. Niin tämmöinen taulukko on ihan hyvä ensin luoda siihen pohjalle. Sitten kun meillä on taulukko luotu, niin lisätään pivot-taulukko. Ja tämä on sitten sitä mukavaa. Eli lisää ja pivot-taulukko. Excel kysyy sitten vielä tarkistaa, että mistä ne tiedot löytyy koko mun taulukosta ja minne me laitetaan tämmöinen pivot-taulukko. Sä voit sijoittaa sen ihan minne vaan. Mä itse tykkään yleensä ottaa uuden laskentataulukon, eli ihan niin kuin puhtaan tyhjän välilehden näitä meidän hienoja raportteja varten. Näin. Nyt ei vielä näytä hirveän hienolta. Meillä on tullut tänne tämmöinen tyhjä alue, mihinkä pitäisi sitä pivot-taulukkoa luoda. Ja sitten tänne on ilmestynyt tämmöinen pivot-taulukon kentät. Ja täältä kun lähdetään kurkkaamaan, niin hei, täällä on aika tutun näköisiä otsikoita. Eli ne samat otsikot kuin mitä meillä oli tuolla siinä taulukossa, niin ne on nyt täällä. Ja tämmöinen pivot-taulukko on loistava, koska se on vähän semmoinen, niin kuin, sä et hirveästi voi mokata tässä, koska ihan sama, miten me valintoja tullaan tässä kohta tekemään, niin me ei kajota yhtään sen alkuperäiseen tietoon. Koko se meidän taulukko pysyy täällä ihan muuttumattomana tuolla omalla välilehdellään. Täällä pivot-puolella me vaan valitaan, että mitkä asiat meitä kiinnostaa sieltä. Eli sä et niin kuin tee mitään väärää täällä. Ja jos et ole ikinä käyttänyt pivot-taulukkoa aikaisemmin, niin tee itsellesi joku tämmöinen yksinkertainen aineisto, niin kuin mulla tuossa oli tämmöinen kuvitteellinen myyntiraportti, tai mikä ikinä se olisikaan, mutta semmoinen niin kuin aika yksinkertainen, mikä sun on helppo itse niin kuin ymmärtää, ja sitten lähtee testaamaan. Ja miten pivot-taulukkoa käytetään, niin me hyödynnetään näitä otsikoita, joita meillä täällä on, ja sitten meillä on täällä tämmöisiä erilaisia kenttiä, mitä käyttää. Me voidaan valita, mitä tietoja me halutaan tuonne riveille, mitä tietoja me halutaan sinne taulukkoon sarakkeelle ja mitä arvoja me halutaan hyödyntää. Suodattimiakin voidaan sen näyttää kohta. Ja jos nyt ajatellaan esimerkiksi, että mua kiinnostaa koko meidän isosta aineistosta, mua kiinnostaa vaan, että kuinka paljon myyntiä kukin toimipiste on tehnyt. Niin ne on ne kaksi juttua, mitkä mua kiinnostaa.
Niin käydään nappaamassa se toimipiste. Mä nappaan sen vaikka tonne riveille, eli nappasin vaan kiinni ja vedin sen tonne. Ja nyt samaten me huomataan täällä meidän pivot-taulukossa, että hei, sinnehän ne ilmestyi. No mikäs muu meitä kiinnostaa? Ei pelkästään nämä, vaan mitä kiinnosti myös se myynti, eikö niin? No käydään nappaamassa se myynti kanssa. Mä nappaan sen tonne arvoiksi. Niin näin sitten koko siitä mega määrästä tietoa, mikä meillä on ollut, niin Excel on jäsentänyt meille vaan ne jutut, mitkä meitä kiinnostaa. Se on katsonut, mitä kaikkia toimipisteitä siellä on ja laskenut yhteensä, paljonko siellä kullakin henkilö, joka työskentelee missäkin pisteessä, on sitä myyntiä tullut ja laskee ne meille yhteen. Öm, tota noin. Ja sitten jos sä huomaat tässä, että hei, tämä näyttää ihan tyhmältä, niin sitten vaan pois. Eli esimerkiksi jos mä oon vetänyt vaikka palkan tuonne sarakkeisiin, niin tämä nyt ei ota meitä ollenkaan. Varmasti ihan niin kuin okta tietoa, mutta hirveän sekavaa. Tämä ei ole yhtään hyvä. No ei mitään. Käydään vetämässä se pois. Eli tälleen raahaamalla ees taas, niin tälleen sä kaikista parhaiten opit sen, kun vaan itseksesi otat sen tunnin aikaa itsellesi tai puoli tuntia. Lähdet vaan vetämään erilaisia otsikoita tonne ja katsoa vähän, että mitenkä nämä nyt näyttää mulle fiksulta. Että mitkä jutut mua täällä kiinnostaa. Muuten näissä pivottaulukoissa taas me ehdotetaan tässä ei se mitenkään niin koko hommaa käymään läpi, mutta vähän, että mitä täältä löytyy muuten. Aina kun meillä on pivottaulukko tai joku muu lisätty juttu, on se sitten taulukko tai kaavio tai joku, niin niille tulee omat otsikot tänne ylös. Kun mä klikkaan jonnekin muualle, niin ne katoaa. Mutta heti kun mä klikkaan tuonne pivottaulukon alueelle, niin ne tulee näkyviin. Niin täältä voidaan sitten tehdä vähän lisävalintoja ja asetuksia. Esimerkiksi, jos tämä ulkoasu ei meitä miellytä, se voi muuttaa. Me voidaan vaihtaa niin kuin asettelua, miten ne siellä on. Esimerkiksi katsotaan, miten mä tämän vaikka näyttäisin. Vaikka myyntitavoite tonne. Tosi hassulta näyttää, mutta noin rakenteesta me voidaan vaihtaa. Eli nyt mä tulin tänne pivottaulukon rakenteeseen ja täällä on raportin asettelu. Tämä voidaan vaihtaa taulukkomuotoon, jos se meitä auttaa. Täällä voidaan ottaa välisummia takaisin tai ottaa pois. Halutaanko ottaa tyhjiä rivejä, eli sä voit tätä ulkonäköä muokata mieleiseksesi. Otan sen myyntitavoitteen nyt pois tuolta. Tämä on nyt niin kuin yksinkertaisuudessaan, mitenkä pivottaulukko toimii. Mä näytän nyt kohta vähän ekstra juttuja tähän, dashboardihommia ja kaavioita ja sen semmosia, mutta olisiko tässä kohtaa jotain tähän pivottaulukkoon liittyen, tähän niin kuin perusjuttuun, että mitenkä se tonne luotiin ja mitenkä täällä näitä otsikoita vedellään, olisiko siihen jotain kysyttävää? Ei, okei. Okay. Sitten pivotteja voidaan tosiaan hyödyntää tälleen, että saat yhden taulukon itsellesi, mikä sua kiinnostaa. Että se on semmoisenaan tosi hyvä. Mutta itse asiassa mitä enemmän meitä tehdään, huomataan, että itse asiassa mitä kiinnostaa tosi moni asia. Että ei välttämättä vaan tämä yksi juttu, vaan voi olla aika paljonkin asioita, jotka kiinnostaa meitä. Jolloin me voidaan omille välilehdille luoda useita pivottaulukoita, tai me voidaan tänne samaan luoda niitä useita. Me voidaan mennä tuonne, missä meillä on se alkuperäinen data, se taulukko, ja sen pohjalta taas laittaa uusia pivot-taulukoita ja sijoittaa ne tänne viereen. Tai vielä yksinkertaisempi juttu on se, että kopioidaan vaan. Mä otan tästä Ctrl-A, valkkaan tämän kaiken, kopioin sen ja pistän johonkin tähän vähän sivuun, vaikka tohon, jotta mulla on sitten toinen oma pivot-taulukkonsa, joka myöskin käyttää lähteenä sitä meidän alkuperäistä dataa, mutta mä voin tehdä täällä ihan omia valintoja. Esimerkiksi vaikka, että kuinka moni henkilö on töissä milläkin toimipisteellä. Mä otan tuon myynnin pois, kun se ei mua kiinnostanut enää. Otan vaikka ID-numero tuonne arvoiksi. Tästä tulee heti tämmöinen, että tämä ei ollutkaan hyvä. Mä kyllä halusin laskea, koska ne ID-numerot on yksilöllisiä. Sillä tämä voisi olla kätsy tässä käyttää, mutta se onkin laskenut yhteen. Tämä ei ollut yhtään se, mitä haluttiin. Mä halusin vaan tietää, kuinka moni henkilö on Espoossa töissä ja niin edelleen. Voidaan mennä tuosta hiiren oikealta tänne, mihinkä mä vedin ne ID-numerot. Ja täällä on arvokenttäasetukset. Ja sen sijaan, että se laskee ne kaikki yhteen, niin lasketaankin vaan kuinka monta niitä siellä on. Ok, nyt tätä paljon fiksummalta. Espoossa on 11 henkilöä töissä ja Joensuussa 4 ja niin edelleen. Eli näitä voi olla tosi monta näitä pivot-kaavioita täällä vierekkäin.
Sitten, mikä on kiva, niin näihin liittyen voidaan myös tehdä erilaisia kaavioita. Nyt me aletaan pikkuhiljaa rakentaa pientä dashboardia meidän itselle tänne. Eli dashboardi täällä Excelissä on semmoinen niin kuin, yleiskatsaus siihen tilanteeseen. Nyt se on nyt liittyen näihin myyntiraportteihin, mutta se voisi olla liittyen ihan mihinkään vaan, missä sulla nyt on sitä tietoa. Riippuen vähän sun järjestelmistä, joko se on semmoinen, että kaikki käy aina tikkaamassa vaikka omia myyntilukuja, ja sä käyt kerran kuussa vaan niin katsomassa, mitä siellä näyttää, tai sitten joillain voi olla semmoisia, että ne tiedot haetaan niin automaattisesti jostain järjestelmästä. Mutta noin dashboard on semmoinen niin kuin yleiskatsaus, missä on yleensä semmoisia kaavioita, ja kaikki, tai en tiedä kaikki, mutta niin kuin yleensä tässä käytetään pivotteja siinä kaverina. Joten esimerkiksi voidaan nyt tässä, kun meillä on tämä toimipiste, eli tiedetään millä toimipisteellä on kuinka paljon myyntiä, niin halutaan tämä saada vähän visuaalisemmaksi, niin luodaan siitä kaavio tai kuvaa ja nimeä kanssa jotkut käyttää. Me klikkaan kertaa, että me ollaan täällä jossain täällä meidän pivot-taulukkoalueella. Ja täältä voidaan laittaa pivot-kaavio. Eli ihan niin kuin tavallinenkin kaavio lisättäisiin, mutta tämä onkin pivot-kaavio. Voidaan valita vähän, että mikähän voisi olla kiva. Olisiko vaikka tuommoinen palkkikaavio kiva. Niin näin saadaan tähän sitten tämmöistä visuaalista siitä, että mitenkä eri toimipisteillä menee. Dashboardissa kanssa aika yleistä on se, varsinkin jos ne on tämmöisiä niin kuin isoja raportteja, niin me voidaan vähän niin kuin linkata näitä toisinsa niin kuin yhteen. Itse mä voisin näyttää semmoinen. Tämä nyt ei tule ehkä näyttämään niin fiksulta tässä tapauksessa, kun tämä on vähän tämmöinen esimerkkijuttu, mutta niin kuin esimerkkinä siitä, että mitä nämä dashboardit voi olla. Eli nyt meillä on tässä kaavio, joka on linkattu tähän pivot-taulukkoon. Nämä on ihan niin kuin yksi yhteen nämä kaksi, eikö niin? Tehdään sitten myöskin vaikka tästä toimipistemäärästä, että montako henkilöä tuo toimipisteellä on, tehdään siitä omansa. Tästä tuosta pivot-kaavioa, olisiko se nyt sitten vaikka tuommoinen, on ehkä vähän tylsiä nyt nämä, mutta mennään näillä. Näin. No nyt jos meitä kiinnostaisikin aina vaan yksi toimipiste, niin me voidaan toki aina mennä molemmista katsomaan ensin täältä, ja toki valitaan tästä pelkästään Espoo, joo. Taas huomaa, että tässä kaaviosta ei näyttänyt tyhmältä, koska tämä ei ollut oikeasti niin kuin, tähän ehkä niin fiksu, mutta niin kuin esimerkkinä. No tässä nyt meillä olisi Espoon tiedot, sitten pitäisi erikseen mennä täältä vielä ottaa Espoo. Joo, hirveän vaikea täältä mennä, ja mulla voisi olla vaikka 10 erilaista kaavioa, ja kaikki pitäisi käydä erikseen ottamassa Espoo sieltä. Tässä voi mieluummin käyttää osittajaa. Osittaja toimii kuten tuommoinen suodatin, mutta se osittaja voidaan kytkeä useisiin taulukoihin. Mä käyn täältä lisäämässä osittajan, mistä se mulla löytyy tuolla, lisää osittaja. Ja otan osittajan nyt sitten vaikka sen toimipisteen mukaan. Mä saan tähän viereen listauksen, missä on kaikki nämä toimipisteet. Tätäkin voi sitten muotoilla, että osittajalle tulee omat asetukset tänne ylös. Niin voit muotoilla tästä itsellesi kivan. Ja nyt mä haluan, että nämä molemmat kaaviot aina tottelevat tätä samaa osittajaa, niin täällä nyt osittain asetuksissa on raportin yhteydet. Ja täällä mä voin sitten päättää, että se nyt olisi sitten vaikka tähän, tai olisi ehkä helppo, kun olisi nimetty nämä taulukot, mutta nyt tämä koskee näitä molempia. Eli raportin yhteyksissä kävi valitsemassa, että mihinkä kaikkiin taulukoihin tämä suodatin tai tämä osittaja nyt menee. Ja nyt kun mä tästä klikkaan vaikka Helsinkiä, niin nämä molemmat päivittyy sen mukaisesti. Taikka nämä voisi olla myyntilukuja eri vuosilta. Mä klikkaisin, että mä haluan katsoa vaikka 2024 vuoden lukuja, niin kaikki päivittyy sen mukaan, kun mä oon kaikki ne tähän kytkenyt. Tai mä halusin katsoa vain tämän asiakkaan tietoja tai vain tämän tuoteryhmän tietoja. Niin tämmöistä voi myös siellä dashboardilla tehdä, kun laittaa tämmöiden osittain. Niitä voi olla yksi tai useampi. Mä tein tähän liittyen myös niin valmiiksi tuommoista dashboard-juttua. Taas niin tämä on vähän huono aineisto tähän, koska mä en hirveästi ehtinyt tuohon laittamaan nyt esimerkkejä. Mutta noin dashboard itsessään on semmoinen hyvin yksinkertainen. Voi tehdä aika nätiksikin, eli täältä voi ottaa näitä niin kuin ulkonäöllisesti näteiksi. Nyt nämä on hyvin tämmöisiä yksinkertaisia, mutta niistä voi tehdä hirveän hienoja, jos haluaa. Mutta ne on varsinkin sitten tämmöistä niin kuin yhteenvetoa varten, että näkee nopsaan, että mikäs täällä nyt on meininki. Ja
sen verran vielä sanon, että jos sitä tietoa tulee tuonne lisää, niin kuin mä sanoin, että se pivottaulukko itsessään laajenee kyllä sitten, tai se taulukko itsessään laajenee, jos tulee tietoa vaikka, että nyt on taas myyjät käynyt päivittämässä tuonne uudet myyntiluvut, niin sitten ainoa mitä sun tarvii tehdä on, että sä oot ihan missä vaan näistä pivot-aineistoista, ja tuossa on sitten päivitä nappi ja päivitä kaikki, niin sitten se käy vaan katsomassa, onko tullut mitään uutta tietoa, niin sitten kaikki päivittyy sen jälkeen. Et se on vaan hyvä muistaa, että se ei tule automaattisesti, vaan täytyy käydä klikkaamassa päivitä nappia. Näin. Tämmöisiä juttuja esimerkiksi voi siellä pivotissa tehdä. Olisiko jotain, mitä haluat pivotista kysästä? Nyt mulla on hetki aikaa, niin voi olla joko tähän pivottiin liittyen taikka mitä vaan, koska nyt mä oon käyty läpi oikeastaan nämä kysymykset, mitä oli tullut, niin nyt on hetki aikaa, jos on jotain, mitä haluat kysästä. Se ei ole tonnekaan tullut. Ei ole tullut mitään. Olisiko jotain, mitä haluat kysyä vielä? Nyt on sille hetki. Voi laittaa mikkiä päälle tai chattiin laittaa, jos on jotain. Mä kurkkaan sen syntymäpäivän jutun vielä erikseen. Tuleeko mitään mieleen? No jos ei, niin sitten me on oltu hyvin tehokkaita. Jos sulle jäi semmoinen mä lupasin muuten, että mä en myy sulle mitään, joten ei huolta siitä, mutta että jos sulle jäi semmoinen fiilis, että tämä oli hyvä, ja ehkä työpaikallakin voisi kaivata vähän kertausta, toki tämä oli aika tämmöinen nopea tämmöinen sekalainen setti, kun tämä oli tosiaan ihan mitä vaan kysymyksiä teillä on tullut, mutta että jos on semmoinen fiilis, että työpaikalla voisi olla hyvä kerrata Exceliin, niin sitten saa mielellään minua pyytää, mutta noin muuten niin voidaan lopetella. Mutta jos jäi sellainen fiilis, että hei, tämä Excel-koulutus voisi olla aika jees, niin täällä ollaan. Voit soittaa tai laittaa viestiä. Kouluttaminen on muulle ihan lempparipuuhaa, taikka jos on jotain Excel-projekteja tai jotain, niin täällä ollaan. Mutta että muussa tapauksessa, olipas kiva pitää tämmöinen pikkunen vähän niin kuin tietoisku, taikka no kyselytunti oli mun mielestä aika hyvä, koska nämä oli teidän kysymyksiä, mitä olitte esittäneet, niin toivottavasti tuli jotain uutta. Mites jotka olette täällä mukana, tuliko jotain uutta vai menikö yli hilseä vai oliko liian helppoa? Saiko jotain hyötyä itsellesi, taikka vastauksia sun kysymyksiin? Oli hyödyllistä. No niin, kiva juttu. Katsotaan, pidetäänkö näitä joskus toisten vielä. Tämä oli vähän tämmöinen testi, että olisiko tämmöinen kiva. Mutta joo. Super kiva, kun laitoitte kysymyksiä. Kiva, kun ilmoittauduit mukaan. Mä lopetan tämän tallenteen kohta. Niin joo, kaikki, ketkä ilmoittautu mukaan, niin jos sä oot vaan saanut muuta sähköpostia, missä oli tämä linkki, niin tuut saamaan myöskin sen tallenteen. Mä en varmaan tänään sitä ehdi, mutta yritän huomenna pistää sen sitten ilmoille. Eli kaikki te ilmoittautuneet saatte tämän tallenteen sekoiluineen päivineen sitten. Jes, no niin, hyvä. Mä otan tästä tämän tallennuksen pois. Voit vielä jäädä tähän roikkumaan linjoille, jos haluat kysyä jotain tallennuksen ulkopuolella. Mutta tallennus loppuu tähän, eli sinä, joka katsot tallennetta, niin kiitos kun katsoit ja olehan yhteydessä, jos on jotain, missä voin sua auttaa Excelissä.